Ja kiitos, kiitos. Äärimmäisen paljon terveisiä vaan täältä Pasilan studioilta. Ja tervetuloa mukaan seuraamaan luentoani kuivuus- ja sadevyöhykkeistä eri vuoden aikoina. Maapallo kiertää auringon kerran vuodessa. Oheisessa kaaviossa aurinko möllöttää keskellä kuvaa. Ja olen tähän nuolilla merkinnyt ratatason, jota pitkin maapallo aurinkoa kiertää. Kuvassa oikealla on maapallon sijainti ratatasollaan silloin, kun on pohjoisen pallonpuoliskon talvi. Ja kuvan vasempaan reunaan olen piirtänyt maapallon radallaan, kun on vastakkainen vuoden aika, eli pohjoisen pallonpuoliskon kesä. Päivän tasajan sadevyöhyke sijaitsee kaikkina vuoden aikoina maapallolla siellä, missä etäisyys aurinkoon on lyhin. Tämä on se paikka, jossa maapallolla on pysyväisesti lämpimimmät oltavat. Näin ollen tähän ratatason kohdalle muodostuu ykköspystyvirtaussolut, jotka olemme jo aikaisemmin oppineet. Ykköspystyvirtaussolut puolestaan määrittelevät sen, mihin kakkospystyvirtaussolut sijoittuvat, ja kakkospystyvirtaussolut sen, minne sijoittuvat kolmannet pystyvirtaussolut. Näin avaruudessa kuivuus- ja sadevyöhykkeet sijaitsevat vuoden ajasta riippumatta aina samalla kohdalla. Jos kuvittelemme vaikkapa jonkun UFOn, joka loisi katseen maapalloon tuolta jostakin ulkoavaruudesta, hänen näkökulmastaan maapallon pilviset ja pilvettömät vyöhykkeet olisivat aina siellä avaruudessa tosiaan ihan samalla kohdalla, vuoden ajasta riippumatta. Me maalaiset kuitenkin tunnemme nahoissamme, että pohjoisen pallonpuoliskon talvi on olennaisesti sääolosuhteiltaan erilainen kuin mitä on eteläisen pallonpuoliskon talvi, eli meidän kesäkautemme. Ja jos kuivuus- ja sadevyöhykkeet kerran pysyvät aina samalla kohdalla, on syytä selittää, mistä nämä vuodenaikaiserot oikein johtuvat. Vuodenaikaiserot johtuvat siitä, että päivän tasaaja ei olekaan maan kiertoradan tason suuntainen, vaan se on ratatasoon nähden 23,5 astetta vinossa. Tämä tässä vihreällä merkitty viiva on päivän tasaaja. Kyseinen asteluku on onneksi helppoa muistaa siinä vaiheessa, kun kaavoituslautakunta suunnitteli maailmankaikkeutta. Päätettiin, että 23,5 astetta valitaan päivän tasaajan vinouskulmaksi ratatasoon nähden, koska tämä nimenomaan Sotungin lukiolaisten on äärimmäisen helppoa muistaa. Yksinkertaisesta yhteenlaskusta 2 plus 3 on 5. Vuodenajasta riippumatta päivän tasaaja on avaruudessa vinossa aina samaan suuntaan. Kun katsomme tässä oikeanpuoleista kuvaa, joka tulee esittämään pohjoisen talvea, täälläkin tuo 23,5 asteen vinouskulma on, ja se osoittaa avaruudessa aivan samaan suuntaan kuin pohjoisen kesävuoden aikanakin. Samaan tapaan kuin päivän tasaaja on aina vinossa samaan suuntaan avaruudessa, myös maapallon akseli on ratatasoa vasten piirrettyyn kohti suoraan nähden vinossa aina samaan suuntaan. Ja täälläkin aina tietysti meidän kuvaesityksessämme pohjoisnapa on ylhäällä ja etelänapa alhaalla. Näistä kuvista teemmekin nyt seuraavan merkittävän havainnon. Se on nimittäin se, että päivän tasaajan sadevyöhyke, päivän tasaajan matala eli ITC, sijoittuu äärivuoden aikoina huomattavan kauaksi päivän tasaajasta. Se ulottuu nimittäin peräti 23,5 asteen päähän päivän tasaajan eteläpuolelle, silloin kun on pohjoisen pallonpuoliskon talvi. Kyseinen leveyspiirihän on eteläinen kääntöpiiri, eli kauriin kääntöpiiri. Ja kun katsomme, mitä tapahtuu pohjoisen kesävuoden aikaan, havaitsemme, että nyt päivän tasaajan sadevyöhyke on maapallon pinnalla siirtynyt peräti 23,5 asteen päähän päivän tasaajan pohjoispuolelle. Ja tuo on pohjoinen kääntöpiiri,
eli gravun kääntöpiiri. Kääntöpiirillä ratataso käy pysähtymässä yhtenä päivänä vuodesta, ja se on aina asianomaisen pallonpuoliskon keskikesä. Napa-alueella vallitsee ympäri vuoden kylmät olosuhteet, joiden vaikutuksesta ilmamassat virtaavat siellä alaspäin. Kun liitämme tämän tiedon piirtämäni kaavioon, voimme havaita, että pohjoisen pallonpuoliskon kesäaikaan pohjoinen napasolu on hyvin kapea. Kylmät napavirtaukset rajoittuvat vain aivan tuonne navan tuntumaan. Sen sijaan samaan vuoden aikaan eteläisellä pallonpuoliskolla on talvi ja siellä napasolu onkin huomattavan lihava. Kylmät virtaukset ulottuvat aina eteläisen pallonpuoliskon Välimeren ilmastoon saakka, esimerkiksi vaikkapa Etelä-Afrikan eteläkärkeen Kapkaupunkiin. Tätä kaaviota kun tarkkailet, on hyvä pitää mielessä, että olen piirtänyt pystyvirtaussolut näkyviin vain tänne auringon puolelle, mistä ne saavat oman liike-energiansa. Tosiasiassa pystyvirtaussolut tietenkin ovat myös täällä maapallon toisella puolella. Siellä vallitsee tosin yö, mutta täältä päiväpuolelta ne aina saavat energiansa auringon lämmöstä. Ja maapallo pyörii kerran vuorokaudessa akselinsa ympäri. Toisin sanoen tuolla yöpuolella viivytään vain 12 tunnin ajan. Ja niin tuo päiväpuolelta saatu liike-energia jatkaa olemassaoloaan myös tuolla yöpuolella. Toisin sanoen pystyvirtaussolut ovat sen kokoisia kuin ovat nimenomaan tämän päiväpuolen energiatujauksen ansiosta. Kun nyt katsomme, mitä tapahtuu pohjoisen pallonpuoliskon talvella, joka puolestaan on etelän kesä luonnollisesti, havaitsemme, että täällä pohjoinen napasolu on huomattavan laaja, navalla ilmamassat laskevat, mutta eteläisen pallonpuoliskon napasolu on hyvin kapea. Napavirtaukset jäävät aivan tuonne eteläisen navan tuntumaan. Pohjoisella pallonpuoliskolla kylmät virtaukset ulottuvat nyt Välimerelle asti. Pohjois-Amerikassa New Yorkin ja Kalifornian leveyspiireille asti. Maailmankarttoja piirtäessäsi olet havainnut, että New York sijoittuu pohjoisella pallonpuoliskolla samalle leveyspiirille kuin Madrid, Rooma, Ateena ja Ankara. Tässä siis selitys siihen, miksi meillä esimerkiksi Suomessa talvi on kylmä vuoden aika ja kesä on lämmin. On paikallaan luoda pieni retrospektaakkeli, toisin sanoen miettiä, millä tavalla tämä äskeinen luentoni oikein oli jäsennelty. Jäsentelin sen siten, että ihan ensimmäiseksi piirsin paperille esityksen maapallosta ratatasollaan eri vuodenaikoina ja totesimme, että kuivuus- ja sadevyöhykkeet sijaitsevat aina avaruudessa samalla kohdalla. Sen jälkeen täydensin piirrokseni päivän tasaajalla ja akselilla, jolloin havaitsimme, että meidän maalaisten näkökulmasta kuivuus- ja sadevyöhykkeet liikkuvat perin pitkiä matkoja maapallon pinnalla. Tämä on niin keskeinen osa maantiedettä, että sinun ehdottomasti kannattaisi myös tämä esitelmä opetella pitämään itse, puhuen ja piirrellen. Kun pystyt tämän esitelmän pitämään vaivattomasti, niin kuin soittaisit bassosoolon, tiedät, että olet asian itse myöskin oikeasti oppinut. Kun äskeinen esitys havainnollisti vuoden aikojen syntyä ulkoavaruusnäkökulmasta, on nyt paikallaan luoda siihen myös vähän toisenlainen perspektiivi. Olen piirtänyt tähän valmiiksi maapallon. Täällä on päivän tasaaja keskellä, pohjoinen kääntöpiiri katkoviivalla, eteläinen kääntöpiiri täällä ja varmuuden vuoksi olen merkinnyt tänne myöskin napapiirit. Eteläinen ja pohjoinen napapiiri. Tämä vihreä läikkä on olevinaan Afrikka. Täällä on olevinaan Australia, täällä on etu-Intia ja taka-Intia, vähän Kiinaa. Välimeren olen havainnollisuuden vuoksi siirtänyt tässä pallollani tänne oikeaan reunaan. Se on tämä vihreä palkki.
Suomenkin olen laittanut hiukan idemmäksi kuin mitä se oikeasti on. Se on kuitenkin pohjois-eteläsuunnassa tuossa napapiirin molemmin puolin. Olen merkinnyt pohjoiselle ja eteläiselle navalle napasolua vastaavan korkeapaineen vyöhykkeen näillä nuolilla. Ja kun tähän sijoitamme pystyvirtaussolut sekä kuivuus- ja sadevyöhykkeet, voimme ryhtyä ennustelemaan, mitä eri ilmastovyöhykkeissä vuoden aikojen kuluessa tapahtuu. Täällä ykkössolujen alueella on päivän tasaajan sadevyöhyke, ja kun tulee pohjoisen pallonpuoliskon kesä, maa siirtyy ratatasollaan siten, että päivän tasaajan sadevyöhyke siirtyy pohjoisen kääntöpiirin tuntumaan. Äärimmäisen harvoin se itse asiassa ylettyy pohjoiselle kääntöpiirille asti, vaikka ratataso siellä käykin. Kuivuus- ja sadevyöhykkeet laahaavat aina hieman tuota auringon zeniittiasemaa jäljessä, mutta periaatteessa tilanne on tällainen. Nyt havaitsemme, että pohjoisella pallonpuoliskolla savannivyöhykkeeseen tulee kesäajaksi sadekausi. Se on tuo päivän tasaajan sadevyöhyke. Pohjoisen pallonpuoliskon kesällä polaaririntaman sadevyöhyke siirtyy Suomen kohdalle. Ja se selittää, miksi meillä sademäärien maksimi osuu nimenomaan kesäkuukausille. Silloin kun meillä on kesä, Välimeren alueella sen sijaan on matkailusesonki, siellä aurinko paistaa ja on takuuvarmat beachikelit. Kun tulee pohjoisen pallonpuoliskon talvi, päivän tasaajan sadevyöhyke siirtyy eteläisen kääntöpiirin tuntumaan. Ja nyt havaitsemme, että pohjoisen pallonpuoliskon savannivyöhykkeessä on kuivakausi. Sen sijaan Välimeren vyöhykkeelle on kipittänyt polaaririntaman sadevyöhyke, joka meitä piinasi kesällä. Ja meillä täällä Suomessa teoriassa pitäisi olla hienot hiihtolomakelit, kylmät napavirtaukset ja pilvetön taivas. Tähän kaavioon sisältyy sellainen kiva muistisääntö, että suvi, siis kesä, sade, Suomi ja savanni, kaikki alkavat S:llä. Kesäkaudella siis Suomessa sataa ja savannilla sataa.